Dodin! Heipä hei kaikki muksut ja muut. Tänään pelaamme Skyrimia ja minun nimeni on Ukitsu. Ja tää on mun uusi kanava ja mun kanavan eka video. Toivottavasti nautitte. Joo. Ja nyt minä aloitan nyt tästä heti alkuun, aloitan tän Skyrimin läpipelun, tai siis läpipelun. Mä aion tehdä silleen, että nyt laitetaan tästä heti alkuunsa. Laitetaan toi vaikeustaso täysille. Jos ne hetken oliks täällä. Sitten tossa. Adept Expert. Meistä. Tästä voi olla jotain hyvin mielenkiintoista. Mutta joo. Noin. Eli nyt pelataan niinku vaikeammalla tasolla. Mä en oo koskaan vetänyt, mulla on näköjään aina toi helppo vaikeustaso. Niin nyt voi tulla niinku huutoa tästä. Jos tuntuu oikein pahasti. Joo. Joo. Eli mun kanavan niinku ideana siis on nyt, että tulee vielä lisää kaikkia, aletaan muita pelejä, kunhan nyt aikaa on. Aikaa on. Ja jos joku... Nyt mitä alkaa selittää tämän pelin juonta. Eli jos nyt joku ei tiedä, joku ei niinku koskaan pelannut tätä. Eli nyt ollaan niinku tämmöisessä vankivaunussa menossa kohti kylää, joka itse asiassa näkyy tuolla, telotettavaksi. Koska me ollaan tehty jotain vissiin. En tiedä mitä me ollaan tehty. Mutta kuitenkin telotettavaksi. Ja tästä meidän alkaa niinku meidän tie legendaksi. Eli pelin idea on se, eli että minä, niin tämä henkilö, on Dragonborn, eli joku lohikäärme tyyppi. Suomennos, ja niin sen pitää nyt pelastaa niin tää koko Skyrimin provinssi tuhota maailma ylipäätään. Joo. Damn elves. Tässä vaiheessa pahoittelen jo, että mun englannin kieli se ei ole mitään täydellistä, että mulla saattaa kestää jossain tehtävissä niin tajuta se about 10 minuuttia. Jos joskus oikein jäätää ja on semmoinen vähän väsynyt olo. Niin heti alkuun pahoittelen sitä. Mutta toivottavasti nautitte, koska mä ainakin nautin tästä itse kun teen näitä videoita. Ja tuossa tän kylän nimi siis on Helgen. Äsken ehkä saatatte huomata noista teksteistä, mitä tuossa puhuttiin. Nyt päädyttiin tänne telotusaukiolle, keskusaukiolle, mikä tää nyt on. Olette te. You've got to tell them we weren't with you. This is a mistake. Step towards the block when we call your name. One at a time. Joo. Empire loves their damn lists. Ulfric Stormcloak. Autoseivi siihen väliin. Joo, Wilhelm. Toi on siis... Miten mä nyt selittäisin? Toi Ulfric Stormcloak on ainakin se, että se on niinku mun mielestä tappanut tän nykyisen jonkun, tai entisen keisarin, niin siksi on tuolla. Se on niinku siis on... Tässä on pääpuolet on se, että tässä on niinku kapinallisliike, joka on niinku alkuasukkaat, tai tämmöset niinku... alkuasukkaat, semmoset... pohjoisen ihmiset, ja nyt ollaan niinku tällainen legioonit on niinku vallottanut tämän koko paikan. Joo, eli nyt tulee tähän vaiheeseen, että voidaan valita mikä me ollaan, mikä laji, ihmislaji. Hetkonen.
Joo. Mä tykkäisin itse tästä. Tai no, mä en koskaan ehkä ottanut tätä, mutta mitään näitä elfejä, eli haltioita minä en ole ottamassa, koska ne niinku keskittyy enemmänkin taikavoimaa, tai siis taikojen käyttöön. Ja mie niinku siitä kauheasti mie välitä siitä. Eli hetkonen. Haittika Imperial. Mikäs muuta? Liskomis. Ei. Sepä. Micro Buttons Combos Red. Ei, mulla on ihan tää alkuasukas, tai siis tää pohjoisen asukki, Nord. Conditions of Skyrim. Joo. Okei, mä otetaan tämä. Mulla on tämä. Mehän ollaan mies. Joo, no joo. Tavallaan, no joo. No tohon ei vielä koskee. Tässä nyt saattaa kestää vähän aikaa. Vetää nyt lihakset kuntoon. Joo. Joo. Noin. Mikäs nyt vois? Jätetään olla ihan puhtain naamoin. Joo, noista ei välittää, koska meillä ei ole sitä imomaalausta tässä päässä. Enkä mä nyt noita jaksa alkaa, koska niissä ei ole mun mielestä niin kauheasti silmät millaista. Tällainen sinisilmäinen, aika söpöä. Joo. Tommoset kulmat. Sitten suu. Tää toi. Kahtomme tyytyväisen näköinen. Joo. Noista kai ei pidä välittää. Sitten hiukset. Miten se nyt voitais ottaa? Cool. No se vaan tavallaan niin näillä ei ole niin väliä, koska jos meillä on jotain esineitä päässä, niin se ei näy noi hiukset niin hyvin, jos ne on tommoset lyhyet. Enkä mä nyt mitä tommoista seppotukkaakaan kyllä halua. Eli otetaan tää. Näyttää ihan hienolta. Semmoinen kunnon skege-nassu. Noin. Noin, nyt on hieno näköinen. Ja meidän se on valmis. Tehdään tästä nimi. Ei hetko. Tossa oli iso. Jukitsu. Jukitsu tietenkin. Noin. Asset. You picked a bad time to come home to Skyrim, kinsman. Captain, what should we do? He's not on the list. Forget the list. He goes to the block. By your orders, Captain. Fuck you. I'm sorry. At least you'll die here, in your homeland. Follow the captain, prisoner. Joo. Ja nyt me joudutaan mennä tohon pölkylle. Pölkylle. Ulfric Stormcloak. Some here in Helgen call you a hero, but a hero doesn't use a power like the Tässä voice kestää to vähän murder aikaa. his king and Entä usurp se his hoidettiin? throne. You started this Kuunnellaan war, lintujen lauluja plunged ja Skyrim into ihastellaan chaos, kauniita maisemia. and now the Empire is going to put you down and restore the peace. Siellä se veitikkö huuteleekin. It's nothing. Carry on. Ja me pahoittelen myös, että sitä Give kuulotaan them their last run. taustaääniä, As we commend your koska meillä on souls kuitenkin to jengiä the himossaan niin me en pysty blessings of hiljentämään the niitä, eight divines joten upon pahoittelet, jos kuuluu jotain huutoja.
Let's get Niin. this over. Our as you wish. Wish. Come on! I haven't got all morning. Tää on tää ikuinen kohta. Joka ainoassa tallennuksessa toi nainen liukuu tosta tolleen puff. You say the Tiedä same. miksi. Aina pistää silmänsä sama kohta. Sinne meni. Itketään hänen puolesta. Justice. As fearless Fuck in you. death as he was in life. Tässä vaiheessa mä oon päättänyt, kun pitää valita, että kenen mukaan lähtee. Ja pelijuonen kannattaa, siis mä oon nyt päättänyt, että minä lähden Stormcloaksien mukaan, koska ne on se on se To the block, prisoner. ne kapinalliset. Kun tulee aina tästä vittumainen fiilis, kun toi nainen on aina tossa ja huutaa meille. Mä haluan tappaa se jossain vaiheessa. Niin, te me ei mennyt noitten legionalaisten puolelle. Imperiaalien, jos oikein puhutaan. Sentries, what do you see? Joo. It's a dragon. Oh my god. Joo, vastasta liikkuu eri tavallisesti. Ohjaukset. Niin pelaan siis tätä PC:llä, en pelaa Xboxilla millään muulla. What is that thing? Could the legends be true? No niin, tässä se hiipee ylös. Pystyn tän alkutehtävän aika hyvin. Sitten sieltä pitää pää. Alduin. Meidän pitää tappaa jossain vaiheessa toi Alduini. Ui. Aika paljon lämää. Se pitää tappaa tässä niinku tän pääjuonen viimeisessä tehtävässä. Mut mä en koskaan kyllä päässyt siihen saakka, koska me aina lähten hihkuloimaan ennen muualle. Lähdetään liikkumaan. Still alive, prisoner? Keep close to me. Still alive, tietenkin. Tule nyt. What what? Tule nyt. Stay close to the wall. Jep. Okei. Quickly, follow me. Okei. Lähtäis. Joo. Kädet sidottu, ne ei voida tehdä oikein mitään vielä. Loukkaantuneita. Lisää kuolleita. On me, prisoner. Stay close. Ei saa kuolla. Vittu. Kyynel. Layla, you damn traitor. Out of my way. We're escaping, Handler. You're not stopping. Eli me nyt lähdetään tän jätkän mukaan, koska... Stay off that dragon. You all solid. You, come on. Into the keep. Joo, ei lähdetä tuon mukaan, mä lähdetään nyt täällä. Ja tässä vaiheessa mä sanon nyt teille hei hei. Ja muistakaa tykätä ja tilata kanava, jos haluatte. Kaikki on vapaaehtoista. Mutta tässä vaiheessa mä nyt lopetan tämän kuvaamisen. Otetaan nää kaikki nyt tässä mukaan. Ja tässä vaiheessa musta vielä nyt sanoa, että mulla on muutama modi tässä. Mutta ne ei niinku vaikuta tämän pelin helppoa. Tai tavallaan ne vaikuttaa siihen, että mun ei pidä etsiä kaikkea sitä niin kauhean paljon. Tai me ei joudu avata jotain juttuja niin hemmetin monesti. Joo, niin ja noi äänijutut ja tämmöiset efektit. Mut muuta mulla ei oo niinku semmoista peliä helpottavaa. Joten no, nähdään nyt ensi jaksossa. Se oli sinne sitten. Hei hei.